Pidemmittä puheita, tervetuloa ja it's all yours. Jos tarvit apua, niin mä oon täällä. Hyvä, kiitos. Eli miten mä voin tietää, että näkyykö ja kuuluuko? Oletan, että näin on. Siis joo, mä voin kertoa sulle, että näkyy ja kuuluu kaikki. Eli tosi ihan, että siellä on niinku kuuntelijoita ja olette lauantai-iltana tähän aikaan mukana kuulemassa. Ja on tosi kiitollinen myös, että pääsen luennoimaan, puhumaan niinku tämmöisen hienon Suomen eturivin homeopaattien rinnalla, että monet teistä on ollut mun opettaja ja mä oon tosi, tosi ylpeä niinku saada olla puhumassa tässä myös tässä maraton tapahtumassa. Eli tosiaan ajatukseni oli, että puhuisin lempiaiheestani, eli hormoniasioista ja miten ne vaikuttaa naisten hyvinvointiin. Mä oon kiinnostunut tästä aiheesta, kun opiskelin homeopatia 3 vuotta ja sitten piti rupea miettimään sitä lopputyön aihetta. Ja se tuntui tosi luontevalta, koska siinä vaiheessa mä just niin kuin elin tämmöistä turbulenttia aikaa, oli just kaikenlaisia epätasapaino-oireita, esivaihdevuosi ajatuksia ja asioita, ja sitten mä halusin lähteä selvittämään näitä asioita, mistä on kyse, voidaanko homeopatialla niin kuin helpottaa näitä asioita ja muilla keinoilla. Ja tosiaan niin kun mä teenkin sen lopputyön, ja se on tämmöinen juttu, missä on niin kuin naisten luonnonmukainen hormoni, tasapaino ravitsemuksen, ravintolisien, rohdosvalmisten ja homeopatian avulla, koska mä oon kiinnostunut niin monista asioista ja ajattelin, että olisi hyvä niin kuin yhdistää. Että ei ole vain yhtä ainoa tietä, hyvinvointia ja ratkaisua, vaan asiat voi toimia yhdessä myöskin. Ja tosiaan niin kuin sen jälkeen tieto on kertynyt yhä enemmän tästä aiheesta asiakastyön kautta. Opiskelun lisäaihetta. Mä myös seuraan aika paljon tämmöisiä ulkomaalaisia lääkäreitä, asiantuntijoita, koska on paljon semmoisia asioita, mitä Suomessa ei tiedetä vielä. Näistä ei puhuta niin paljon täällä vielä. Ja sitten on tosiaan niin kuin perehtynyt eräisiin testeihin, miten niiden tulkitaan. Ja sitä kautta on tullut paljon tietoa. Ja sitten totta kai mä oon elänyt itse läpi nämä esivaihdevuodet, jonka jälkeen luonnollisesti tuli vaihdevuodet ja sitten nyt on menossa ja postmenopaussivaihe. Ja olen pystynyt soveltamaan näitä kaikkia asioita, mitä olen oppinut myös itteeni. Ja saamaan sitä vertaistukea, mutta myös antamaan sitä niille, jotka haluaa sitä. Eli Suomessa on otettu vasta viime aikoina puheeksi vaihdevuositeema, että muualla ollaan paljon edellä. Ja tämä on Suomessa edelleen vähän niin kuin tabu. Ja vaihdevuodet ylipäätänsä, esivaihdevuodet, ne tulee monelle naiselle puuskista ja ehkä niistä ei niin kuin kehdata puhua. Ja edelleen eri-ikäisten naisten hormonaalisiin ongelmiin on aika vahva tämmöinen biokemiallinen lähestyminen, mistä Camilla puhui myös tässä edellisessä puheenvuorossaan. Eli nähdään, että tavallaan niin kuin aika moneen vaivaan sitten tarjotaan synteettisiä hormonivalmisteita ja ajatellaan, että niillä sitten sitä tilannetta saadaan balanssiin. Et mä en ole sinänsä niinku mitään vastaan, ja mä näen myös, että tämmöisestä joko tai ajattelusta voitaisiin pikkuhiljaa siirtyä sekä että ajatteluun. Eli mä koen itse, että kaikilla hoidoilla voi aina olla paikkansa, ja se mikä on tärkeää on se, että annetaan niinku tietoa enemmän naisille, mitkä on eri hoitomahdollisuudet, onko riskiä, onko sivuvaikutuksia. Et välillä tuntuu, että meillä on niin kuin yhden totuuden maassa, jossa on niin kuin vain yksi tapa tehdä asioita, ja sitten jos on toista mieltä, tai sitten on vaihtoehtoja tai täydentäviä näkemyksiä, niin ne on sitten vähän niin kuin semmoista vähän niin kuin huuhaata, ja tämä on lähellä mun sydäntä, just nämä niin kuin naisten hyvinvointia, mitä sitten voidaan niin kuin edesauttaa luonnonmukaisin keinoin, mutta toki aina kaikilla on niinku paikkansa, että joskus se tilanne voi olla niin hankala, että tietenkään ei voida niinku yksin vaan näillä mennä eteenpäin. Mutta nyt mä voisin myös tämän mun esityksen avata, ja mä painan tästä share screen, toivotaan, että se näkyy.
Yes. Eli niille, jotka ei tunne minua, olen diplomi-homeopaatti, olen valmistunut Transformational School of Homeopathista ja sitten olen myös opiskellut ja valmistunut Salluksesta ravintoneuvojaksi. Ja mä myös olen tehnyt tämmöisen Result Certified Coach-tutkinnon Helsingissä ja työssäni yhdistän näitä erilaisia asioita. Ja olen toiminut homeopaattina Pur-klinikassa, myös Pur-kaupassa tämmöisessä ihan niin kuin asiakaspalvelutehtävissä, että siellä paikan päällä on aika paljon neuvonut asiakkaita akuuteissa asioissa. Ja tällä hetkellä mulla on tuolla Wellbeissä vastaanottoaika. Ja sitten myös aika paljon teen niin kuin online-konsultaatioita, niin kuin varmaan monet muut näinä päivinä. Koska myös asiakkaita on ympäri Suomea, ettei välttämättä kaikki ole täällä Helsingissä ja paikan päällä. Miten mä pääsen vaihtaa tätä? Ah, okei, okay. Joo, huomasin, siellä on nuoli tuolla. Joo. Yes. Joo. Eli joo, aiheeni tänään on homeopatia ja naishormonit. Ja vielä sanoisin, että se, mikä on tosi lähellä mun sydäntä, on naishormonit ja miten niitä voidaan ennaltaehkäistä näitä vaivoja. Ei vaan niin, että hoidetaan, vaan monia asioita voidaan ennaltaehkäistä ja ylläpitää sitä hyvinvointia luonnonmukaisin keinoin. Ja tässä omassa lähestymistavassa mä yhdistän homeopatiaa, sitten ravitsemusta ja elämäntapoja, ravintolisia ja rohtoa aina silloin, kun on syytä käyttää, niitä voi hyödyntää. Ja myös, jos on halua tai tarvetta, jos on jotain, mitä on syytä tietää, niin erilaisia testejä voidaan hyödyntää, sekä funktionaalisia että ihan tämmöisiä laboratoriopuhtitestejä, kouluttautunut niiden tulkintaan. Ja sitten myös mun näkemys on se, että halusin mennä kohti hyvinvointivalmennusta enemmän, että jos ihminen tulee tai nainen, hänellä on jotain epätasapainoa, niin ei välttämättä ole semmoista yhden pillerin ihmettä, että okei, nyt tämä ja heti osuu oikein, niin kuin Camilla Henneken kertoo, että kun näitä aineita on niin paljon, se homeopatia ei välttämättä heti löydä sitä, että sitten on hyvä saada lisää tietoa ja kyllä se löytyy se jokaiselle se oma apu, mutta on paljon myös asioita, mitä nainen voi itse, ihminen voi tehdä itse oman hyvinvoinnin eteen ja hän voi tarvita apua siihen niin kuin tukea ja siihen halusin tarjota myös enemmän työkaluja ihmisille ja palveluita. Ja tässä mainittiin jo Hippokrates aikaisemmin, eli hän tosiaan puhuu siitä luonnon voimasta, joka on jokaisessa meissä, ja se on itse asiassa se asia, joka vie hyvinvointiin. Eli mun tehtävä on auttaa, niin kuin vahvistaa tätä ihmisessä, hänessä itsessään olevan kykyä voida hyvin ja parantua. Ja itsekin voisin muutaman sanan sanoa tästä homeopatian filosofiasta ja miten se liittyy tähän mun aiheeseen. On nimenomaan se, että nyt mun pitäisi saada nämä ikkunat jotenkin pois täältä. Joo, eli elinvoima, tämä Lebenskraft ja Life Force, mistä on puhuttu aikaisemminkin, niin se on se elimistön oma voima, puolustusmekanismi tai mikä se onkaan se energia, joka on avaintekijä niin sairastumisessa kuin parannumisessa. Ja se homeopaattinen lääkene ei sinänsä itse saa parana tai niin, että se veisi sen oireen, niin kuin burana vie pääkivun, vaan sen tekee loppujen lopuksi henkilö itse ja hänen elinvoimansa. Ja homeopaattinen aine voi antaa elimistölle sysäyksen ja sen tarvittavan informaation. Ja nimenomaan se, että krooniset sairaudet ja niihin liittyvät oireet, ne on ilmentymä elinvoiman epätasapainosta. Ei vain fyysisellä, vaan myös emotionaalisella ja mielen tasolla. Ja sitten puhuttiin myös aikaisemmin tästä alttiudesta ja perimä on se, mutta myös monet ympäristön ja elintapoihin liittyvät syyt liittyvät siihen oireeseen tai tilaan, missä ihminen on. Ja Hahnemann on kirjoittanut parannustaidon organoomiin myös näkemyksiä ympäristön ja elintapojen merkityksestä. Hän muun muassa puhui siitä, että
tämmöisiä syitä, jotka aiheuttaa ja ylläpitää sairauksia, on erilaiset fyysiset vammat ja traumat, erilaiset ympäristön myrkyt tai se, mitä ihminen käyttää muuten. Siihen aikaan lääkkeet oli oikeasti myrkkyä, käytettiin LHP, arsenikki ja niin poispäin. Epäterveellinen ruokavalio, huonot elintavat, mutta myös kaikki tämmöiset tunteet, suru ja muut emotionaaliset traumat, kaikki onnettomat suhteet, rakkaussuhteet. Ja hän puhui myös seksuaalisuuden suppressoinnista. Ja mielestäni on ihan huikea, miten 200 vuotta sitten jo hän on ollut niin asioiden ytimessä, mistä nyt puhutaan myös hyvin paljon. Eli ihminen on niin monen asian summa ja niin monet asiat vaikuttaa meihin. No sitten jos mennään hormoniteemaan, niin tärkeä asia on ymmärtää, että me ollaan edelleen osa luontoa ja sen rytmiä, vaikka meidän ympäristö on muuttunut tosi paljon ja elämäntyyli on jotain ihan muuta kuin silloin ihmisen historian alkuajoissa, mutta silti meidän elimistö ja toiminnot, niin ne ei ole muuttuneet niin kuin olennaisesti vuosituhansia aikana, vaikka ympärillä olevat olosuhteet ja elämäntyyli on muuttunut tosi paljon. Ja tämä vaikuttaa sekä hyvässä että pahassa myös tähän hormonaaliseen toimintaan. Ja tämähän liittyy todella paljon niin kuin siihen, että miten me stressataan, mikä on meidän vuorokausirytmi, miten me syödään ja niin poispäin, koska kaikki kumminkin vaikuttaa. Ja se, mitä se elämä oli silloin joskus ollut, niin se on tällä hetkellä jotain ihan muuta, mutta silti meidän hormonit toimii samalla tavalla. Ja olen sitä mieltä varmasti niin kuin moni kuulijoista, että luonto on viisas ja mitä ei tapahdu luonnossa sattumanvaraisesti, että monella asialla on syynsä ja joku pointti, miksi asia on näin. Ja se, että mitä lähempänä me olemme luonnollista tilaa ja mitä vähemmän me puututaan asioiden luonnolliseen tasoon ja kulkuun, niin ehkä sen parempi. Ja tämä koskee aika suuressa osin naisen kehoa myös ja sen erilaisia toimintoja, koska meidän keho osaa kyllä säädellä toimintaansa itse, osaa tuottaa niitä hormonia ja se osaa olla homeostaasissa, jos me sille vaan annetaan mahdollisuus siihen. Mutta viime aikoina niin kehitys on ollut se, että puututaan aika paljon hormonitoimintaan ja useasti ja jopa voisi niin kuin puhua siitä, että kuukautisia vaihdevuosia medikalisoidaan. No, jos me mennään naisten hormoneihin ja hormonijärjestelmään, niin ne vaikuttaa elimistöön koko naisten elinkaaren ajan. Ja totta kai ne vaikuttaa kuukautiskiertoon ja se, että nainen tulee raskaaksi ja synnyttää ja imettää ja niin poispäin. Mutta ne vaikuttaa moneen muuhunkin. Esimerkiksi painoon, aineenvaihduntaan, ihan fyysiseen olemukseen, iho, luusto, lihakset. Mutta myös mielialaan ja unenlaatuun ja libidoon ja ties mihin. Ja voi kyllä sanoa, että yhä nuorimmille naisille voi olla nykyaikana merkkiä hormonitoiminnan epätasapainosta. Ja nämä sitten heittelyt voi vaikuttaa myös koko perheen hyvinvointiin. Ja hormonijärjestelmä on aika monimutkainen järjestelmä. Eli me ei välttämättä, siis lääketiede ei välttämättä tunne kaikilta osin vielä kaikkea, että löydetään yhä lisää asioita sieltä. Ja tähän mennessä nyt yli 50 eri hormonia on löydetty, jotka vaikuttavat tavalla tai toisella. Ja se, että kun yhdessä hormonijärjestelmän osassa tulee joku muutos, niin se vaikuttaa kaikkiin muihin osiin. Ja puhutaan aika usein tämmöinen vähän kliseinen vertauskuvan sinfoniaorkesteri, että soi hyvin ainoastaan, kun jokainen soittaja ja osa soi hyvin. Ja silloin, kun joku ei soi hyvin, niin se kokonaisuus myös niin kuin kuulostaa huonolta. Ja tässä on tämmöinen kuva siitä, mitä kaikkea liittyy hormonijärjestelmään. Eli kyse on rauhasista ja niiden erittämistä hormoneista. En mene tähän syvemmin tähän teemaan, mutta hormonit ne vastaa sisäisestä kommunikaatiosta ja toimintojen stimuloinnista ja ne välittää informaatiota. Ja sen takia kaikki liittyy kaikkeen. Ja se, että se hormonijärjestelmä koko ajan reagoi elimistön
niin kuin ympäristöön ja siihen, mitä siellä tapahtuu. Ja sitten se pystyy sovittamaan sitä hormonituotantoelimistön kuuloisiakin ja tarpeita vastaavaksi. Ja tämä on todella hieno järjestelmä, että mitä vähemmän me siihen puututaan ja häiritään sitä, niin sen parempi. Ja se, että naishormonijärjestelmä tosiaan, se ei toimi erillisenä, vaan siihen vaikuttaa suuresti kaikki muutkin osat. Ja kaikki on keskeisessä vuorovaikutuksessa. Ja yleensä silloin, kun naishormoneissa on jotain häiriöitä, niin kannattaa ja tutkitaankin, niin kun ihminen menee lääkäriin ja silloin otetaan selvyyttä myös esimerkiksi kilpirauhasen toiminta ja hormonit, onko niissä jotain häiriöitä, miten lisämunuaiset erittämät hormonit ja myös niin kuin insuliini ja verensokeriaineenvaihdunta myös saattaa vaikuttaa. Ja se, että jos on joku ongelma naissukuhormonissa, niin se voi liittyä johonkin toiseen epätasapainoon. Ja hyvä vertaus on myös niin kuin tämmöinen dominoefekti, että silloin kun joku asia lähtee, esimerkiksi on ollut tosi paljon stressiä ja sitten on burnout ja sen tyyppinen tila, niin se vääjäämättä vaikuttaa stressihormoneihin, mutta myös sitten loppupäässä. Se vaikuttaa myös naishormoneihin. On aika yleistä, että jos on kova stressi tai joku shokki tai jotain semmoista on tapahtunut, niin kuukautiset voi loppua. Että ne vaan niin kuin loppuu ja sitten niin kauan kuin se tilanne kestää ja sitten pikkuhiljaa palautuu ennalleen. Mutta tämä on tosi herkkä niin kuin järjestelmä. Ja naishormonit reagoi tosi herkästi ympäristön asioihin ja mielen asioihin. No varsinaiset naissukuhormonit on estrogeeni ja progesteroni. Ja toki on paljon muitakin, mitkä liittyy naisen sukupuolitoimintoihin. Et siellä on DHEA, testosteroni, vaikka se on mieshormoni. Meillä naisellakin on sitä ja se on tärkeä. Oksitosiini, prolaktiini ja muitakin tärkeitä. Ja se on hyvä muistaa, että nämä on kaikki niin kuin samasta, niin kuin rakentuu samalla tavalla, ja ne voi myös kehossa muuntua. Esimerkiksi DHEA muuttuu estrogeeniksi ja testosteroniksi ja niin poispäin, että ne niin kuin muuntuu toisekseen. Ja siellä on hyvin tämmöisiä monimutkaisia polkuja, mitä pitkin nämä hormonit muuttuu. Ja myös elintavat ja monet asiat voi vaikuttaa siihen. Totta kai perimä vaikuttaa, mutta myös ympäristö vaikuttaa, että miten ne siellä käyttäytyy. Eli usein naisten oireun taustalla on hormonaalisia syitä, ja ne vaikuttaa elimistöön kokonaisen elinkaaren ajan. Et vaikka kuukautiset loppuu ja on vaihdevuodet, niin edelleen kyllä hormonit vaikuttavat siellä. Toki niin kuin tärkeimmät naishormonien tehtävät liittyy kuukautiskiertoon ja raskaaksi tulemiseen, mutta sen lisäksi ne vaikuttaa moneen muuhun, niin kuin alussa jo mainitsin tässä. Ja se, että elimistön tärkein tapa tuottaa näitä hormoneita on luonnollinen kuukautiskierto ja säännöllinen ovulaatio vaihdevuosien eltyvinä vuosina. Näitä hormoneita ei voi niin kuin syntyä, jos nainen ei ovuloi. Se ei ole mahdollista. Myös yksipuolinen ja liian niukka ravinto ja huonot elämäntavat, jatkuva stressi ja ympäristön kemikaalit voivat tutkimusten mukaan vaikuttaa ja ne häiritsee tätä herkkää hormonitoimintaa. Ja stressi, se on aika laaja käsite. Se voi tarkoittaa, usein niin kuin mielletään, että se on työperäistä stressiä, mutta se voi olla myös niin kuin ihan tämmöistä fyysistä stressiä tai liikarasitusta. Se voi olla jopa siitä, että ihminen kuntoilee vähän liikaa. Tai sitten ihmissuhteet on vaikeita. Sitten voi kantaa paljon huolta, murehtia koko ajan lähimmäisistä. Ihmisillä voi olla pelkoja, yksinäisyyttä, surua. Ja myös näitä jatkuvia negatiivisia ajatuksia, jotka tulee itsestä, ympäristöstä, olosuhteista. Mutta myös, niin kuin Kamilla Heineke sanoi, ne voi tulla sieltä myös perimästä. Että me emme tiedä, mitkä kaikki asiat vaikuttavat meidän mieleen. Ja tämä ei ole mikään uusi asia. Ihan koululääketieteessä on myöskin tutkittu paljon, mitä pitkittynyt stressi voi vaikuttaa. Että se
saattaa vaimentaa ihan kilpirauhasen hormonituotantoa, vähentää insuliiniherkkyyttä ja vaikuttaa moneen asiaan. Eli niin kuin se vaikuttaa siihen hormoneihin ihan konkreettisesti. Ja valitettavasti pitkittynyt stressi voi sitä kautta myös vaikuttaa autoimmuunisairauksen puhkeamiseen tai jopa syövän syntyyn. Ja se on hyvä niin kuin muistaa, että nämä hormonit toimii tosi paljon yhteydessä toisiinsa. Esimerkiksi jos on stressiä pitkään ja sitten syntyy sitä stressihormonia, niin se tapahtuu sellainen ryöstö, että ne resurssit menee niin kuin stressihormonin tuotantoon ja ne on pois naishormonin tuotannosta. Eli silloin naishormonien tuotanto laskee, jos stressi on jatkuvasti liikaa. Ja se toki voi vaikuttaa kuukautisiin hedelmällisyyteen monen asiaan. Se, että miten me voidaan vaikuttaa muilla keinoin hormonitasapainoon, on se, että ruokavalio on terveellinen, monipuolinen. Se sisältää kaikkia tarvittavia vitamiineja, hivenaineita, ensyymejä ja niin poispäin. Se, että suolisto on hyvässä kunnossa, että ne ruoka-aineet imeytyy. Ja sitten myös maksan kunto on todella tärkeä, koska se vaikuttaa siihen, että miten ne hormonit, esimerkiksi estrogeeni, joka on käytetty, niin sen pitäisi poistua. Muuten se on myrkyllinen, se voi rasittaa elimistöä, eli niiden pitää poistua sieltä. Ja myös, niin kuin, että se aineenvainunta toimii, ei ole ummetusta esimerkiksi. Ja se, että vähennetään kemikaalikuormia, se mihin me pystytään vaikuttaa. Kaikkeen ei voida vaikuttaa, mitä ilmasta tulee tai näin maaperästä, mutta voidaan vähentää lisäaineita, muovien käyttöä, pyrkiä käyttämään tämmöisiä kemikaalittomia hygieniatuotteita ja niin poispäin. Muutama sana synteettisistä valmisteista, tarkoitan näillä esimerkiksi e-pillereitä, että niitä käytetään Suomessa hyvin laajasti ja myös ehkäisyn lisäksi esimerkiksi hoitamaan erilaisia ongelmia. Joskus ihan, jos on liian runsaat kivuliat kuukautiset, niin saatetaan käyttää e-pillereitä, jotta kuukautisia ei tule. Tai jos on aknetta, niin yleensä voi tulla niin, että kun lopettaa, niin sitten e-pillerit, niin se niin kuin räjähtää se akne, niin silloin taas aletaan käyttää niitä, jotta se akne pysyy aisoissa. Se varsinainen funktio on totta kai estää niin kuin epätoivoton raskauden, ja sen takia e-pillerin teho perustuu siihen, että se estää ovulaation ja naishormonien tuotannon kehossa. Ja näin ollen nainen ei voi tulla raskaaksi. Ja sitten se, että miksi e-pillerillä hoidetaan erilaisia oireita pois, on se, että kun ei ole kuukautiskiertoa, ei ole ongelmia. Ja vaikka niitä ei käytetty isoja määriä, ja aina sanotaan, että ne on tutkittu, että niitä on ollut useita kymmeniä vuosia, että ei niistä ole niin kuin silleen haittaa, mutta niiden vaikutus voi olla kuitenkin iso, ja se kyllä näkyy ihan vastaanotolla, että kyllä ne aiheuttaa erilaisia asioita, just sen takia, että se hormonijärjestelmä on aika herkkä ja monimutkainen. Ja myös se, että me olemme yksilöitä. Että voi olla, että toisille ei tule mitään sivuvaikutuksia. Ja sitten kun lopetetaan e-pillerit, kaikki on hyvin. Mutta toiset saa niin kuin herkemmin erilaisia häiriöitä, koska me olemme yksilöitä. Ja se on hyvä muistaa, että useimmat hormonaaliset ehkäisykeinot tukahduttaa naisen omaa hormonaalista toimintaa. Ja tämä vaikuttaa tietenkin raskaaksi tulemisen lisäksi myös terveyteen ylipäätänsä. Ja sitten on myös niinku eroja, että jos ajatellaan jotain hormonikierrokkaa, niin se vähiten sitten estää sitä naisen omaa hormonaalista toimintaa, mutta toki siinäkin on sitten synteettistä keltarauhashormonia, jolla on sivuvaikutukset, ja myös osa ovulaatiosta voi estyä. No sitten on ihan olemassa tutkimusta näistä haitoista, ja en käynyt tarkemmin, mutta monet naiset tuntee nämä tämmöiset, jos on kukaan käyttänyt, itsekin on pitkään käyttänyt sekä e-pillereitä nuorempana, että sitten hormonikierrokkaa, ja itse asiassa mun homeopaatti oli ensimmäinen ihminen, joka niin kuin sanoi mulle ylipäätänsä tästä kierrokasta, että hei, että tiedätkö, miten se vaikuttaa, ja mihin se
että siinä voi olla sivuvaikutuksia. Mä olin todella niin kuin ihmeessä, että en ollut koskaan kuullut aikaisemmin. Mutta tosiaan niin kuin varsinkin nämä tämmöiset pillerikeinot, niin usein, ja monet naiset sanookin, että ne ei voi käyttää niitä, että ne vaikuttaa tosi paljon mielialaan tai sitten seksuaaliseen haluttomuuteen. Sitten voi tulla ihan päänsärkkyjä, vatsavaivoja ja painonnousu aika yleinen, ihongelmat myös. Ja sitten on ihan tämmöisiä isompia riskiä, vakavampiakin, mitkä voi olla sit syynä, että niitä ei voi käyttää ja niitä ei suositella, jos on taipumus tai sitten perinnöllinen riski. Ja mä oon sitä mieltä, että jokainen nainen voi ja hänen tulee päättää itsenäisesti, mitä ehkäisyä tai hormonihoitoa haluaa käyttää. Ja sitten joskus toki voi olla ihan lääketieteellisistä syistä välttämätön joku tietty hoito. Ja se olisi tosi tärkeää, että meillä olisi enemmän tietoa. Mä oon kuullut aika monelta ja itsellänikin on käynyt niin, että jos menee gynekologille, niin kuin itsekin käyn toki kerran vuodessa ja suosittelen kaikille, niin siellä vähätellään näitä mahdollisia sivuoireita. Sanotaan myös niin kuin mediassa on usein tämmöisiä puheenvuoroja, että naiset vähän niin kuin liioittelee, nämä on tutkittuja, ei näissä ole mitään haittaa. Että tämä on nyt vähän semmoista, jotenkin liioitellaan asioita. Et toki ne vaikuttaa ja myös se vaikuttaa, miten se oma hormonitoiminta toipuu sitten, kun on lopettanut käytön. Et toisilla aika nopeasti palautuu asiat ennalleen ja toisilla se vaan voi viedä enempi aikaa, jos on herkempi se elimistö ja sitten miten hormonaalinen järjestelmä löytää sen oman tasapainon. Ja sitten tästä syystä usein silloin, kun lopettaa epilääkin, niin saattaa olla akne, PMS-oireet voimistuu, voi liittyä hedelmällisyyteen kanssa haasteita ja sitten eräisiä kuukautishäiriöitä voi tulla. Ja sitten ihan tämmöistä hiusten rasvottumista, ärtyneisyyttä ja paljon eräisiä seurannaisia ilmiöitä. Mitä voidaan sitten toki homeopaatiallakin helpottaa sitten näitä, että keho löytää nopeammin sen balanssin. Et se, että jos nainen sitten päättää tai sitten on mahdollista olla ilman näitä hormonaalisia erilaisia valmisteita, niin sitten on helpompi saavuttaa luollinen tasapaino. Ja homeopaattina myös niin kuin aina miettiä, että jos on joku ongelma, niin saattaa olla vähän tämmöisiä obstacles to cure, että vaikka miten on hyvä homeopaattinen aine, niin saattaa olla joku tekijä, joka kumminkin siellä on koko ajan läsnä ja se ei mahdollista sitä tasapainoa niin täysin kuin se voisi olla. Se, mikä on mun mielestä tosi tärkeä, on se, että me suhtaudutaan omaan kehoon ja itseen myötätunnolla, koska ajatukset vaikuttaa tosi paljon. Ja se, että me puhutaan välillä tosi inhottavasti itsellemme, mitä sä koskaan puhuisi kenellekään sun ystävälle. Pitäisi niinku muistaa, että sä oot itsellesi paras ystävä, että sun pitää puhua itsellesi myötätunnolla ja kunnioituksella, eikä haukkua itseään, koska sillä on vaikutuksia naiseuteen. Ja sitten on hyvä pysähtyä ja kuunnella, mitä keho yrittää kertoa ja mitä se tarvitsee voidakseen hyvin. Monet luonnonmukaiset hoidot ja terapiat voi auttaa kehoa ja mieltä voimaan paremmin. Eli siinä on muun muassa vyöhyketerapia, akupunktio, aromaterapia, jooga. On todella paljon asioita, millä voidaan itse parantaa sitä oloa. Ja myös homeopaatista voi saada tuen paremman hormonitasapainon saavuttamiseen. Tukihoitona homeopatia nimenomaan käytetään ja homeopatia on sellainen hoito, joka huomioi fyysisten oireiden lisäksi myös mielen tasoa. Ja tämä on todella tärkeä varsinkin naisten vaivoja hormonibalanssin tukihoidossa, koska se hormonijärjestelmä on tosi herkkä niin kuin stressille ja kaikille ajatuksille ja tämän tyyppiselle. Eli sen takia ei riitä, että vaan katsotaan niitä fyysisiä oireita. Ja tässä on monessa puheenvuorossa tullut esille tämä yksilöllisyys. Eli tämä on todellakin yksilöllistä. Ei ole yhtä homeopaattista ainetta, että hei, tämä on niin kuin kuukautiskipuihin ja tämä käy kaikille. Tai kuumiin aaltoihin. Että se olisi ihana helppo, jos olisi niin, mutta niin ei valitettavasti ole. Ja eri henkilöille voi auttaa eri aineet.
Ja sitten homeopaatiassa me tehdään yleensä se haastattelu ja huomioidaan totta kai fyysiset oireet, mitkä parantaa sitä, mikä vahvistaa sitä, kaikki modaliteetit. Mutta sitten kyllä homeopaatti kyselee ja haluaa tietää ja ottaa huomioon myös oireiden taustalla olevia muita syitä, emotionaaliset syitä. Se voi olla niin kuin lapsuudesta, just oma äitisuhde, se voi vaikuttaa aika paljon naisen hormoneihin. Ja sitten ylipäätänsä muut ihmissuhteet. Onko elämässä ollut pettymyksiä? Pystyykö ihminen näyttää tunteensa vapaasti vai joutuuko hän pidättää paljon ajatuksia, tunteita? Ja ylipäätänsä me huomioidaan mahdollisimman monia yksilöllisiä piirteitä, mieltymyksiä, taipumuksia, muun muassa niin kuin, millaiset ruuat maistuu, tykkääkö ihminen viileästä tai lämpimästä ja niin poispäin. Ja se on nimenomaan sen takia, että me ei hoideta oirettavaa ihmistä. Ja silloin kun keho ja mieli on balanssissa, niin yleensä myös hormonalliset oireet helpottaa. Ja ihminen voi hyvin monella tasolla, että hän nukkuu paremmin ja ruokahalu on parempi. Ja ehkä se, että hän, vaikka joku oire ei välttämättä niin kuin häviä, vaan hän ehkä osaa suhtautua siihen rakentavammin, mikä on myös parantaa sitä elämänlaatua. Homeopaattisista lääkeaineista muutama sana, että meillä on käytettävissä useita eri aineita ja jokaisella aineella on oma oirekuvansa. Osa homeopaattisista aineista on valmistettu kasvikunnan lähtöaineista, esimerkiksi pulsatilla, joka on tunnettu naisten vaivoihin käytetty aine, niin se on kasvista valmistettu. Ja mineraalikunnasta on useita, muun muassa platinaa, natriumureatikum ja muita useita. Ja eläinkunnasta on osa, varmaan moni, joka on käyttänyt homeopaatiatuntia seepian, hyvin tunnettu tämmöinen iso naisten hormonaalinen aine, joka on valmistettu mustekalasta. Sen lisäksi on erilaisia muitakin valmisteita, niin kuin sarkoideja, nosodeja, että ne on, saattaa olla valmistettu tämmöisestä ihan lääkkeistä tai hormoneista tai jostain rauhasesta. Nämä on ehkä enemmän ammattihomeopaattien käytössä olevia aineita, että ei ole semmoisia, mitä niin kuin kotiapteekista löytyy tai mitä käytetään yleensä akuutteihin vaivoihin. Ja aikaisemmin tosiaan puhuttiin samankaltaisuuden laista, niin sen mukaan tässä homeopaattisessa hoidossa me pyritään löytämään lääkeaine, jonka oirekuva vastaa henkilön oirekuvaa. Eli tämä on se syy, miksi seepia esimerkiksi ei sovi kaikille, tai se, että kaikille määrätä seepia, koska seepian oirekuva on tietynlainen, ja se ei sovi kaikille, koska henkilölle pitää olla se sama kaltainen oirekuva. Silloin se homeopaattinen aine voi auttaa häntä. Homeopaattiset lääkeineet eivät taitavasti käytettynä aiheuta sivuvaikutuksia. Ja ne on ekologisia, eivätkä ne esimerkiksi päädy rasittamaan vesistöä, mistä tiedetään, että synteettiset hormonit, e-pillerit, päätyy valitettavasti vesistöihinkin ja sitten ne saattaa muuttaa siellä esimerkiksi kalojen ja muiden olioiden sitten elimistöjä ja toimintaa. Kasvilääkinnässä on perinteisesti ympäri maailmaa käytetty erilaisia rohtoja naisvaivoihin. Perinteisesti Suomessa, Intiassa, Kiinassa, Amerikassa, että jokaisilla kansoilla, kaikilla kansoilla omat aineensa, mitä perinteisesti on sitten tämmöisenä sukupuolesta toiselle. Ja osa näistä on myös valmistettu homeopaattisia lääkkeitä. Esimerkiksi tähkinki on hyvin maailmalla tunnettu. Suomessakin oli ennen saatavilla, mutta nyt sitä ei saa.
Tipahtiko Daniela linjoilta? Mä luulen, että hän on. Mä luulen, että hän tipahti. Taisi tipahtaa linjoilta. Siellä. Odota, ei kuulu vielä. Sun pitää ottaa muute pois. Joo. Okei. Okay. Joo, mulla oli joku, tuli joku tämmönen. Eli tota, mä vaan jatkan. Joo, jatka vaan. Joo. Voi ei vieläkin pätkiä. No nyt. Joo, eli käytetään myös tämmöisiä yhdistelmiä aineita, jossa homeopaattiset aineet ei valita oireen mukaan, vaan jonkun tämmöisen indikaation. Eli siis ne ei ole yksilöllisiä, vaan sä voit hankkia vaihdevuositipat tai hikoilutipat. Niihin on yhdistetty useita aineita, mitkä yleensä vaikuttaa sen tyyppiseen vaivaan, ja sitten ne on yleensä D-potenssissa, ja niitä voidaan yhdistellä, ja ne saattaa sopia jollekin, jos siellä on ne oikeat aineet, mutta ei välttämättä automaattisesti sovi kaikille. No sitten jos mennään tähän kuukautiskiertoon, niin se on hyvin luonnonmukainen asia ja tärkeä osa naisten terveyttä. Ja niiden tulisi olla jokseenkin rauhallinen kokemus. Ei ole tarkoitus, että ne on kauhean traumaattinen, kivulias kokemus. Ja se, että kuukautiskierto ei ole mikään sellainen pelkästään ikävä asia, vaan se edesauttaa myös naisen hyvinvointia. Koska silloin, kun on kuukautiskierto, niin silloin keho tuottaa näitä hormoneita, mitä tarvitaan. Ja se, että kuukautiset voi nähdä fysiologisen ilmiön lisäksi myös tämmöisenä energeettisenä luomusvoimana, että se vaikuttaa mieleen ja tunteiden tasoon, mutta myös mieli ja tunteet vaikuttaa kuukautisiin ja tähän energiaan. Ja se, että kuukautiset ovat kivulia tai kuukautissykli on epätasainen tai on jotain muita häiriöitä, niin siihen vaikuttaa toki monet fyysiset tekijät, mitä totta kai pitää käydä lääkärissä ja tutkia ja ottaa selvä, mutta myös siinä voi olla tämmöisiä psyykkisiä, emotionaalisia asioita, että voi olla raskauden pelkoa tai semmoista alitajusta, että ihminen ei edes tajuu, että siellä on kaikkea tämmöistä alitajunnassa, jotain syyllisyyttä menneisyydestä, voi olla loukkausta tai jotain muuta ristiriita naisen kanssa. Voi olla esimerkiksi raiskaus tai sen tyyppinen trauma, joka myös vaikuttaa siellä valitettavasti. Ja naisen voi olla vaikea sovitella eri rooleja. Siellä on ristiriitaa koko ajan. Ja nämä eräiset sisäiset tunneristiriidat voi pahentaa kuukautisiin liittyviä oireita. Ja se, että homeopaatilla nimenomaan se hyöty on se, koska me käydään läpi myös mahdollisuuksien mukaan näitä tunnetasolla olevia asioita ja mielentasolla olevia asioita. Sen lisäksi, että me otetaan tarkat yksilöidyt fyysiset oireet, niin sen avulla on mahdollista löytää semmoinen homeopaattinen valmiste, joka nimenomaan sille henkilölle sitten helpottaa erilaisia oireita. No tässä mä oon nostanut esille eräänlaisista lähteistä, mitä yleensä suositellaan, tai sekä yleensä, että saattaa olla usein nousee, mutta nämä on vähän niin kuin semmoisia esimerkkinomaisia, että pitää tuntea näitä homeopaattisia aineita, että ei niitä kannata, jos ei yhtään tunne eikä osaa yhdistää siihen oirekuvaan, niin silloin mieluummin konsultoi homeopaattia tai sitten kysyy homeopaattisesta apteekista tai farmasiasta, että mikä voisi olla hyvä. Eli tyypillisesti voi olla tämmöistä, että ei ole kuukautisia. No siihen kyllä on monia syitä, mitä pitää lääkärissä tutkia, mutta saattaa vaikuttaa myös se, että liikkuu liikaa, syö liian vähän hiilihydraatteja, sekin voi vaikuttaa. Tai sitten on joku
ihan tosi, tosi iso shokki tapahtunut. Ja sitten on kivuliat kuukautiset. Siihen esimerkiksi kamomilla on usein käytetty, magnesiumfosfori, kun on usein käytetty aine. Ja sitten jos on liian runsaat kuukautiset, niin sabina on monella asiakkaalla toiminut hyvin, belladonna. Ja se, että vinkkinä, jos on tosi runsaat kuukautiset, niin kannattaa aina tsekata ferritiiniarvot, ei pelkästään veren hemoglobiini, vaan nimenomaan ferritiiniarvot. Ja sitten tsekkaa myös jodin saanti. Siitä on länsimaissa ihan kroonisesti tämmöistä pulaa sen saannissa. Ja sitten tsekkaa myös kilpirauhasen arvot, koska ne on, saattaa olla keskinäisessä vuorovaikutuksessa. Ja sitten on tosiaan tärkeää se rauta, oikeanlaisen rautalisän nauttiminen, niin että se imeytyy myös, että se ei vaan niin kuin rasita elimistöä. Ja totta kai ruokavalio ja ravintolisät ja se, että ne on laadukkaita, niin se on tosi tärkeää. Ja tässä on nyt tämmöinen huomautus, että kaikissa gynekologisissa ongelmissa käyn lääkärin ja gynekologin puoleen. Ja tämä on nämä neuvot tai tämmöiset vinkit, niin ne on tarkoitettu tosiaan tukihoidoksi. Ja homeopaattina emme tee diagnooseja, emmekä puutu olemassa oleviin lääkityksiin. Homeopaattisten lääkeaineiden käyttö sopii muiden lääkkeiden rinnalle toki. No sitten on tämä PMS, eli premenstrual syndrome, kuukautisia edeltävä oireet. Ne on tosi moninaiset ja monelle naiselle tuttuja. Siihen voi liittyä pääkipua, turvotusta, ärtyisyyttä, itkusuutta, makeahimoa. Ja oireet vaihtelevat paljon intensiteetiltä ja ne voi haittaa jollekin suuresti elämänlaatu, että viikon kuukaudesta on tosi niin kuin tämmöinen musta pilvi päällä ja mistä ei tule mitään. No mistä tämä mahdollisesti johtuu, jos miettii ihan niin kuin sitä biologiaa, niin keltaraushormoni, joka on se toinen naishormoneista, joka on tosi tärkeä, niin se alkaa laskea jo 35 jälkeen. Ja silloinhan puhutaankin, että nainen on hedelmäisillään ennen 35 vuotta. No tämä on nyt suuntaantava, mutta se johtuu niin kuin siitä, että keltaraushormonia tulee vähemmän, että sitä ei tule välttämättä jokaisessa kuukaudessa. Että ei tule ovulaatiota, vaikka on kuukautisvuotta, mutta siellä ei ole tullut ovulaatiota, ja sitten taas se vaikuttaa siihen, että kroppa ei tuota progesteronia. Ja tämä on ensimmäinen muutos hormonitoiminnassa, joka ennakoi vaihdevuosia, ei suinkaan estrogeenin tason laskeminen. Tosi paljon puhutaan niin kuin estrogeenista, sitä estrogeeni tätä, mutta se progesteroni on itse asiassa, joka ensin alkaa muuttumaan. Ja vaikuttaa siihen, että PMS-oireet voimistuvat, kuukautiskierto heittelee, kierto lyhenee, kuukautisista tulee runsaat. Ja eräisiä ongelmia kyllä aiheuttaa painoa, kertyy helpommin. Nainen niin kuin sanoi, että hei, mä syön ihan samalla tavalla ja liikun tosi paljon, mutta tulee vaan sitä painoa, kertyy ja turvotusta ja sitten tulee rasvamakkaraa. Ja rinnat voi olla ennen kuukautisia tosi kipeitä, arkoja, ja on tosiaan näitä mielialan muutoksia. Kun mietitään progesteronilaskua, niin on hyvä muistaa, että myös hormoniehkäisy vähentää luonnollisen progesteronin tuotantoa, koska silloin ei tapahdu ovulaatiota, eli silloin myöskään sitä progesteronia ei voi syntyä. Jos käyttää kierukkaa, niin ensimmäisen vuoden aikana se laskee aika paljon, mutta sitten sen jälkeen se palautuu, eli ehkä arviolta noin 15-20% kierrosta on ilman ovulaatiota. Tämä on muuten tosi hyvä kirja, suosittelen. Se on Varppu Tavi ja Sillanpää, joka on lääkäri, ja Tavi on tämmöinen, kirjoittaa aika paljon luontaishoidosta ja tämmöisistä luonnonmukaisista täydentävistä hoidoista. Et suosittelen, todella hyvä kirja, siinä on tosi paljon tietoa naisten terveyteen liittyen. Eli puhutaan Suomessakin nyt alettu puhumaan estrogeenidominanssista. Se ei ole niin hyvin tunnettu syy, ja monen lääkärin kanssa, gynekologin kanssa, jos keskustelee, niin myöskään niin kuin
sitä ei niin kuin sillä lailla tunnisteta täällä välttämättä. Tai, ja myös puhutaan siitä, että hormoneita ei voi mitata. Totta kai nehän vaihtelee kierron mukaan, se on ihan selvää, mutta kyllä niitä voi mitata, kun tiedetään, milloin ne pitää mittaa. Ja monet tämmöiset funktionaaliset testit perustuu siihen, että hormoneja mitataan, ei vain verestä, vaan myös virtsasta, syljestä. Ja voidaan päätellä aika monia asioita yksilöllisellä tasolla, mistä epätasapainosta on kyse. Kenenkin kohdalla, miten sitä voidaan lähteä niin kuin tukemaan ja tasapainottamaan. Eli kyse on siitä, että kun puhutaan estrogeenidominanssista, se on yleensä niin kuin 40 plus ja just niin kuin esivaihdevuosissa. Eli estrogeenia tulee suht samaan tahtiin kuin ennenkin, mutta tämä progesteronin tuotanto laskee. Eli silloin nämä estrogeenin negatiiviset vaikutukset voi niin kuin voimistua, ja progesteroni taas toimii vastavaikuttajana, ja sitten kun sitä on vähemmän, niin se ei pysty niin kuin kumoamaan, eli nämä tämmöiset ikävät oireet vaan vahvistuu. Ja tosiaan on yleinen yli 35-vuotiailla naisilla. No mites tota, jos mietitään käypähoito, miten se suhtautuu tähän PMS-oireyhtymään, niin toki siellä myös kehotetaan, miten voidaan lievittää oireita, että vältetään just niin kuin suolaa, kahvia, ja sitten liikunta on hyvä, ja sitten B6-vitamiini voi olla hyödyksi, ja D-vitamiini ja kalsium ja magnesium myös voi helpottaa oloa, ja toki sitten tulehduskipulääkkeitä voidaan käyttää. Ja siellä on näkemys se, että tämä on normaali asia, että sitä ei voida ehkäistä, mutta oireita voidaan sitten hallita. Ja sitten jos nämä tavanomaiset keinot ei riitä ja PMS-oireet ovat elämänlaatua haittaavia, niin sitten voidaan miettiä muita lääkityksiä. Siinä on yhdistelmä e-pillerit, jotka sisältää siis sekä synteettistä estrogeenia että progestiineja. Ja nyt pitää muistaa, että nämä ei ole samoja, samassa niin kuin muodossa nämä hormonit kuin mitä keho tuottaa. Että ne on synteettisiä, mitä on e-pillereissä. Sitten voidaan hormonikierukka laittaa, joka sisältää tämmöistä synteettistä keltarauhashormonia, ja se vähentää vuotoa. Ja vuoto voi kokonaan laskeakin. Ja sitten kun siellä on sitä progestiinia, niin se voi helpottaa PMS-oireita myöskin. Ja jollakin naisilla on niin vahvat tämmöiset psyykkiset PMS-oireet, että jopa niin kuin mielialalääkkeitä saatetaan käyttää, koska se olotila on aika kestämätön. Että niitä toki käytetään niin kuin pienemmällä annostuksella, jos on kyseessä, kun se, että olisi kyseessä varsinainen masennuksen hoito. No miten sitten täydentävät näkemykset näkee tämän asian? Niin siinä tosiaan nähdään se, että syy piilee hormonitoiminnan epätasapainossa, ja yleensä PMS-oireista kärsivillä naisilla on normaali ja alemmat progesteronitasot syystä tai toisesta, ja ikä toki vaikuttaa myöskin. Ja tässä on vielä luettelo näistä progesteronin tehtävistä, ja nyt myös pitää muistaa, että tämäkin on yksilöllistä. Voi olla naisia, kellä niin kuin nämä reseptorit on tosi herkkiä, ja se vaikuttaa siihen, että progesteronista voi tulla myös tosi kauheita oireita. Et mehän tiedetään se siitäkin, että kun on raskaana, näin kun tulee raskaaksi, niin se progesteronituotanto nousee tosi tosi paljon. Istukka alkaa valmistaa sitä, ja siitä osittain voi johtua nämä pahoinvointioireet. Joillakin naisilla ne on todella voimakkaat, ne pahoinvointioireet. Ja se saattaa liittyä nimenomaan siihen, että se progesteroni, joka on sinänsä, sillä on hyviä ominaisuuksia, mutta se vaan voi vaikuttaa niinkin johtuen monesta eri syystä. No, miten me voidaan helpottaa luonnollisesti näitä PMS-oireita? Toki on tosi tärkeää nämä ruokavalio ja elämäntavat, ja stressihallinta on tosi tärkeä. Monet esimerkiksi, niin kuin jos ymmärtää jo sen, että jos sä syöt tosi paljon sokeria ja nopeita hiilihydraattia, niin se nostaa stressihormonin tasoa, vaikka sulla ei olisi yhtään stressiä, koska se vaan toimii niin. Ja silloin, kun stressihormoni nousee sen takia, että on syönyt tosi paljon sokeria, niin silloin
progesteroni laskee, koska ne toimii niinku vastakkaisina. Et jos stressihormonia tuotetaan, niin sitten naishormonia ei tuoteta niin paljon. Et se on tosi tärkeää tiedostaa. Ja se, että ylipäätänsä tämä ruokavalio, jos se perustuu liian paljon nopeisiin hiilihydraatteihin, jos siinä on liian paljon kaikkia lisäaineita ja sen tyyppistä, niin se vaikuttaa. Ja elämäntavat tietenkin vaikuttaa. Ravintolisesta ihan vinkkeinä, että niin kuin tuossa käypähoidossakin on, että magnesium, kalsium, mutta myös C-vitamiini lisää progesteronia, sen erityistä, ja B6 on tosi tärkeä. Ja kuten muutkin B-ryhmävitamiinit, mutta B6 on tosi tärkeä naisille, sitten on omega-3 ja sitten myös muutkin rasvahapot. Ja sitten jos on mahdollista testata ja tehdä tämmöisiä yksilöllisiä testejä, missä nähdään jo tosi paljon tarkemmin, mikä on hormonien tilanne ja miten ne siellä käyttäytyy kehossa ja miten maksa toimii, maksan faasi 1-2, niin voidaan tehostaa tätä ihan metulaatiota ja sitten estrogeenin detoksifikaatiota. Ja se on tosi tärkeä muistaa, että pitää, suolen pitää toimia päivittäin. Et jos on ummetus, niin se tekee sen, että käytetyt hormonit, estrogeenit ei poistu, vaan ne sitten rasittaa elimistöä. Myös rohtoja on käytössä tähän progesteroniongelmaan, eli tämä siveydenpuu, mistä on muuten myös homeopaattinen aine olemassa, niin se on usein käytetty, että se ei nosta heti, mutta kuorina ja pidemmän aikaa käytettynä saattaa helpottaa PMS-oireita. Ja sitten on poimulehti ja siankärsämö ja paljon muitakin tämmöisiä vastaavia, mitä voi hyödyntää. Kaikki näitä asioita voi yhdistää. Ja sitten jos miettii niin kuin homeopatiaa, niin tässä on tosi hyvä kirja, joka on englanninkielinen, The Women's Guide to Homeopathy. Siellä on tosi paljon erilaisia aineita, homeopaattisia aineita, niiden indikaatioita, mutta tästä niin kuin huomaa, että tässä, jos vähänkin tietää homeopaatiasta, niin tässä on polykrestejä aika paljon listattuna, eli tämä on, niin kuin puhutaan silloin tämmöistä rakennehoidosta, eli kokonaisvaltainen hoito. Koska meillä ei ole homeopaatiassa niin kuin semmoista, okei, nyt mä annan sulle tätä ja sun progesteroni nousee, vaan siihen vaikutetaan eri tavalla, eri reittiä pitkin, niin että se tasapaino on sitten parempi ja sitten ne oireet myös helpottaa. Mutta siinä on paljon paljon erilaisia aineita ja niiden valintaan liittyy tosi monet tekijät. Mikä aine näistä voidaan valita ja mikä sopii henkilölle. No sitten tämä luennon viimeinen aihe on menopaussi. Ja sori, mä oon nyt muuten vähän yli ajan, mutta mä koitan olla tosi nopea. Toki niin kun tiedetään, että se lasketaan eri vaiheisiin. Se ei ole mikään sellainen asia, joka tapahtuu pam, vaan se kestää monia vuosia. Premenopaussi, sitten on varsinainen se vaihdevuosien sydänaika, ja sitten puhutaan postmenopausista, kun kuukautisista niiden loppumista on mennyt vuosi. Ja sitten se, että se ei lopu se hormonaalinen toiminta ja tuotanto seinään, vaan edelleen munasarjat erittää estrogeenia, mutta huomattavan vähemmän kuin hedelmällisessä iässä. Ja tämä heikkenee sitten ajan myötä yhä enemmän. Ja myös lisämunuaiset tuottaa jonkin verran hormoneita ja sitten myös rasvakuudos tuottaa sitä. Ja se on hyvin yksilöllistä, että millaiset ne vaihdevuosioireet on, koska myös meidän hormoniainevainunta on yksilöllistä. Siellä ei ole vain yhtä estrogeenia, siellä on kolme eri tyyppistä estrogeenia, niiden metaboliitit. Ja sitten se, että mikä se tilanne on, niin se vaikuttaa, että miten nainen kokee nämä oireet. Ja tässä on lista. Että se on hyvin laaja se kirjo, en, on fyysiset oireet, on hermostoperäiset oireet, on psyykkiset oireet ja kaikenlaista. Ja senpä tähden myös homeopaatiassa ei ole yhtä ainetta. No sitten monella oireet on niin vakavat tai sitten vaan säikähtää, että hei mitä tässä on. Ja sitten moninainen saa hormonikorvaushoitoa ja siinä on paljon erilaisia vaihtoehtoja. Ja nykyään niitä ei niin hanakasti suositella kaikille, vaan nimenomaan, jos on elämään niin kuin laatua haittaavia oireita, ja sitten myöskin suositella, että niitä käytetään
korkeintaan muutamia vuosia, että ei niinkään elämän loppuun asti. Ja silloin, kun niiden käyttö lopetetaan, niin se kannattaa purkaa asteittain, koska oireet voi tulla takaisin. Tietenkin, koska siinä kehossa on koko ajan niin kuin sitä hormonia. Sitten kun ei saa enää, niin oireet tulee takaisin. Ja mä en ole vastaan mitään hoitoa, niin kuin sanoin ihan tuossa alussa. Mutta se olisi tärkeää, että olisi niinku enemmän tietoa näistä eräistä vaihtoehdoista ja mitkä ovat riskit, jotka niihin liittyy. Ja se, että myöskään kaikki ei pysty käyttämään, voi olla, että tulee sivuoireita, on herkempi, tai sitten voi olla tämmöisiä muita syitä, on syöpäriski tai on sairastanut jotain, niin ei voi sitten käyttää näitä. No se, että mun mielestä on aika tärkeä miettiä myös, miksi ylipäätänsä naisilla on vaihdevuodet, koska muilla nisäkkäillä hän ei ole, ne voi lisääntyä ihan niin kuin kuolemansa asti, että onko luonnolla tapahtunut joku virhe, että miksi näin on tapahtunut. Ja niin kuin sanoin aikaisemmin, niin luonnossa on viisautta ja siellä on aina asialla joku syy. Että menopausi itse asiassa voi nähdä kehon luonnollisena tapana hidastaa ikääntymistä, jotta nainen voi olla pitkään terveellisen elämän kuukautisvuoto ja hormonitoiminta totta kai rasittaa sitä kehoa. Ja se, että jos sä saisit lapsia, ei ihan riitä niiden siihen rumbaan enää. Eli menopaussi on tarkoitus niinku suojata naisen kehoa. Ja se, että idea on myös se, että keho sopeutuu näihin hormonimuutoksiin, koska se hormonitoiminta ei lopu kokonaan. Siellä on edelleen sen verran estrogeenia, mitä se keho tarvii muihin prosesseihin. Okei, ei tule enää kuukautisi, ei voi lisääntyä, mutta muuten sillä on sen verran estrogeenia, että elimistö toimii tarkoituksenmukaisesti, jos sille annetaan mahdollisuus ja otolliset olosuhteet. Homeopaatit näkee asian niin, muun muassa Melis Asilem, jota olen lukenut paljon, että tämä on niinku luonnollinen asia ja elimistö sopeutuu ja meidän pitää antaa sille mahdollisuus niin kuin sopeutua. Mitä vähemmän me puututaan siihen, niin se helpommin kehon on sopeutuu tähän uuteen vaiheeseen ja aikakauteen. Tosi tärkeää on vaihdevuosiongelmien ennaltaehkäisy, että on hyvä tiedostaa jo silloin, kun on 40-vuotias, että ne on tulossa, ne tulee kaikille, se on täysin luonnollinen asia. Mitä voi tehdä, jotta että se olisi mahdollisimman niin kuin sujuva transitio ja muutos. Totta kai niin kuin stressi, negatiivinen mielentila, huono ravitsemus, kaikki nämä puutokset, elintavat, ne vaikuttavat todella paljon. Ja niihin voidaan itse vaikuttaa, mutta myös se, että on luonnolliset, säännölliset, kuukautiset ja normaali ovulaatio ennen vaihdevuosia, niin se hyödyntää naisen terveyttä monella tavalla. Se muun muassa vähentää osteoporoosien riskiä, rintasyövän sydänsairauksien riskiä. Ja tämä on niinku tämmöinen kanadalainen endokrinologiaprofessori, joka on myös perustanut tämmöisen tutkimuslaitoksen, joka on rahoituksesta riippumaton. Eli siellä tosiaan niinku paneudutaan näihin asioihin niin, että siihen ei liity mitään muuta agendaa. No, homeopaattisia tukihoitoa menopausioireisiin, niin lakesis, seepia, glonanium, sanguinarium, ne on hyvin tunnettuja aineita, simisifuga, kalkkarp, että näitä on tosi paljon, että ei ole yhtä, mitä voisi niinku suositella kaikille, että ootapa tästä, niin sitten saat helpotusta, vaan siinä pitää olla vähän enemmän tietoa, että millaiset ne oireet on. Me nähtiin, että se on tosi laaja se oirekirjoja. Ja siinä on paljon yksilöllisiä tekijöitä, jotka vaikuttaa. Tosiaan niin kuin esimerkiksi kuumiin aaltoihin on katsoa repertoriota, että siellä on yli 80 aineella on kuumat aallot. No mikä näistä 80? Se pitää osata niin kuin löytää sieltä. Siihen tarvitaan enemmän tietoa kuin se, että on kuumat aallot. Ja pitää aina muistaa niin, että se on aineen oirekuva pitää sopia kokonaisuuteen. Ja halutessaan voi kokeilla yhdistelmätippoja,
missä on just näitä isompia polykrestejä käytetty. Mä tiedän, kun on ollut siellä puurkaukossa, että monelle ne sopii, toisille ei sovi. Et se on hyvin yksilöllistä, että saako niistä apua, mutta aina voi kokeilla. Ja muistaa elämäntavat, ruokavaliossa kannattaa olla fytoestrogeenia, tupakointi vaikuttaa tosi paljon, se nopeuttaa vain vuosien alkamisen 2 vuodella tutkimusten mukaan. Ja stimulantit pahentaa ja alkoholi pahentaa oireita. Ja liikunta taas voi auttaa sitten ihan noissa kuumissa aalloissa ja muutenkin semmoinen hyvä terve elämä. Ja tässä tämä olikin. Tuossa on mun nettisivut. Sitten voi myös seurata Instagramissa ja Facebookissa. Ja kiitos huomiostanne. Kiitos Daniela tosi paljon. Todellinen tietopaketti ja ihan mielettömän tärkeä aihe. Ja huomaa, kun itse tulee, tai on, ei tule, vaan siis jo on todellakin tässä iässä, niin kyllä se on semmoinen juttu, että vähän kun puhutaan vaihdevuosista, se on vähän sama asia kuin puhuttaisiin puberteetista. Mulla on aina semmoinen fiilis, että se on vähän niin kuin puberteetti väärinpäin. Ja eihän kukaan niin kuin puberteettiakaan millään hormoneilla tukahduta, että voi ei, että mun lapsi on ihan hirveä huutaja raivoja tosi pahalla tuulella eikä pysty keskittymään, niin joo, annetaanpa hormoneita. No kyllä varmaan senkin jossain vaiheessa keksii, mutta nykyään kuitenkin tässä vaiheessa vielä annetaan vaan joihinkin hirveisiin kuukautiskipuihin tai muihin, laitetaan tytöt e-pillereille tosi varhain. Mutta tämä on tosi mielenkiintoinen aihe ja mun mielestä niin kuin se, mä oon aina yhtä, ei varmaan pitäisi olla yhtä yllättynyt, mutta mä oon kuitenkin aina yhtä yllättynyt siitä, että miten kokonaisvaltaista se menopaussin hoito on homeopatialla. Ihan yhtä kokonaisvaltaista kuin kuukautiskivut esimerkiksi. Remedeitä löytyy satoja ja ihmiset on niin ihanan yksilöllisiä, että semmoista valmista pakettia ei ole olemassa, että jos niin kuin ajatellaan, että mitä nyt voisi kotiapteekin kanssa hoitaa, mitä juttuja voi hoitaa kotona niin kuin ihan itsekseen, niin mun mielestä nämä hormonijutut ei kuulu niihin asioihin. Sitä on ihan mahdotonta. Sitä on ihan mahdoton hoitaa itse. Mutta mun mielestä on ihan älyttömän tärkeää, että me saadaan naisina tietoutta siitä, että mitä kaikkea voi tehdä ja että miten paljon oikeasti homeopatia voi auttaa ihan kaikissa hormoniasioissa ja vielä tosi nopeasti. Et mun mielestä se on tämmöinen erittäin homeopatiakiitollinen hoitokohde on hormonit, koska meidän hormonit muuttuu anyway koko ajan, joka kuukausi eri vaiheissa, syklin eri vaiheissa ne menee ylös ja alas ja kuka tietää, mitä kaikkea siellä tapahtuu. Niin se on jotenkin semmoinen hoitokohde, mikä reagoi tosi nopeasti homeopatiaan. Et kun Camilla Henneken puhui näistä nivelkivuista ja selkäkivuista, niin se on jo huomattavasti vaikeampi hoitaa, koska se on jo, niin kun, se on jo meidän niin kun rakenteissa ja luissa ja nivelissä se ongelma. Et se ei ole enää niin funktionaalinen kuin mitä hormonit on ihan niin kun by nature. Mutta oli tosi kiva kuulla ja tosi kiva niin kuin katsoa tuota myös ihan siltä kannalta, että mitä siellä oikeasti tapahtuu. Ja sitten todellakin niin kuin tajuta se, että niin kuin säkin Daniela sanoit tosi moneen kertaan, että on, hyvin, että on kyse hyvin herkästä tasapainosta. Ja kun se on just tämmöinen snowball-effekt, lumipallo-efekti, että kaikki vaikuttaa kaikkeen, se on niin kuin lääketieteellisesti hirveän vaikeaa sitten. Se on hyvin niin kuin, crude, miten sanotaan suomeksi, niin kuin, että joo, sulla ei ole tarpeeksi progesteronia, lisätään sun progesteronia. Se on jotenkin niin karkeata hoitoa, että siinä ei oteta mitään nyansseja. Se on synteettistä yleensä. Niin. Aivan. Ja sitten on lopussa olisin sanonut, totta kai se homeopatia voi niin kuin sitäkin kautta vaikuttaa, että suhtaudut jotenkin niin kuin uudella tavalla, että sä et näe sitä niin vaan oireena ja kauhean ikävänä asiana, vaan se antaa niin kuin naiselle voimaantumista. Sä voit löytää ihan uusia juttuja elämästä. Sitten sä voit niin kuin hiffata, että hei, nyt mä oon
lapset on lentänyt pesästä jo, että hei, mähän voi tehdä mitä vaan, ja mun ei tarvitse pelätä, että mä tuun raskaaksi, ja on niin paljon hyviä asioita, että hei, nyt mä voin tehdä oikeasti sitä, mitä mä haluan, mä uskallan sanoa mun mielipite, mulla on testosteroni enemmän, se on mahtavaa, että me voidaan nähdä se myös tämmöisenä uutena keväänä, ja niin kuin sillä lailla, että voi rokata. Todellakin niin kuin pelkästään se, että jos ajattelet, että jos nyt yhtäkkiä pitäisi tulla raskaaksi ja olla niin kuin äiti jollekin vauvalle. Siis herran jumala, mikä ajatus. Siis ei mitään mahdollisuutta. Ei kiitos. Ei missään tapauksessa. Että on se hyvä, että luonto hoitaa sen niin, että sitä ei pääse vahingossakaan sit enää tapahtumaan sen jälkeen, kun se ei ole enää millään tavalla fiksua. Hyvä, mutta hei, aivan kiitos. Fantastinen, kiitos tosi paljon ja tota, oikeasti hei, kiitos nyt kaikille paikalla olijoille, kaikille luennoitsijoille. Meillä on ollut aika mieletön päivä mun mielestä. Meillä on ollut, kuinka kohan monta luentoa? YKK, NEVI, 6, 7, 8, 9, 10. 10 luentoa tämän päivän aikana, mikä on aivan mahtavaa. Ja, tota, ja meillä on tullut ihan hirveästi tietoa homeopatiasta. Me ollaan opittu paljon. On ollut ihan uskomaton setti. Me ollaan kuultu, kun minä raivoan Fimealle ja poliitikoille ja Suomen valtiolle ja sananvapauden vastaisuudelle. Me ollaan kuultu hampaiden hoidosta ja suun hoidosta, miten se on kokonaisvaltaista ja miten me voidaan sitä hoitaa homeopatialla. Me ollaan kuultu 3 eri luennossa, 3 eri homeopatian ammattikoulutuksesta, missä voidaan opiskella homeopaateiksi. 3 aivan loistavaa koulua, ne on kaikki vähän erilaisia. Kannattaa tulla katsomaan, sit kun me ladataan nämä eri luennot, niin sieltä löytyy ihan hirveästi tietoa. Me ollaan kuultu, miten homeopatia auttaa lehmiä. Se oli aivan fantastinen luento Marjutilta, ja siis oikein, mun sydäntä oikein lämmitti se, niin kuin oikeasti se, ne lehmät, siis se on niin ihanaa. Me ollaan kaikki varmaan hoidettu omia hauvojamme ja kissoja ja koiria, siis ihan silleen, kaikkihan mistä tehdään. Ihan sama asia, kun me hoidetaan meidän kasveja ja tomaatteja ja kurkkuja tuolla puutarhassa. Ja niihinkin homeopatia toimii, samat remedit toimii kaikille, mikä elää ja kaikille, mikä meillä on oireita. Ja se on ihan mieletöntä ja se on ihan uskomatonta, että näin voidaan tehdä ja homeopatia voidaan käyttää näin monella eri tavalla. Ja mä oon oppinut itse tämän päivän aikana ihan hirveästi. Me ollaan, Satu Järvilehto kertoi meille parista homeopaattisesta lääkeaineesta, Helena Mykrä puhui koulutuksesta, Reeta Pohjonen puhui raskaudesta ja synnytyksestä, Camilla Henneken puhuu homeopatian filosofiasta ja paradigmoista ja Sauli Siekkinen puhuu niin kuin paljon syvemmistä filosofisista aiheista ja miasmoista ja homeopatiasta. Marika Rita kertoi, mitä tapahtuu homeopaatin vastaanotolla. Ja nyt Daniela puhuu tästä naisten vaivoista, hormoneista ja niiden hoidosta homeopatialla. Meillä on ihan mieletön tietopankki luentoja, mitkä me ladataan tuonne kaiken kansan ihmeteltäviksi ja katsotaan, mitä tapahtuu sit viralliselta tasolta, taholta. Tänään muun muassa Yle on taas julkaissut kaikkea täydentäviä hoitomuotoja, hoitomuotojen vastaisia puheenvuoroja ja artikkeleita ja blokannut kaikki täydentäville hoitomuodoille myönteiset. Että meillä on meidän valtakunnallinen TV Yle käyttäytyy tällä tavalla. Se on siis täysin törkeetä, se on aivan käsittämätöntä. Mä en tiedä, kelle tästä voi valittaa, koska ne kaikki, kelle valitetaan, ketkä päättää, näytetä mitään.
Okei, mutta mitä enemmän me vaaditaan homeopatiaa, mitä enemmän me käytetään, mitä enemmän me ostetaan remedeitä, mitä enemmän me käydään homeopaateilla, niin sen parempi meidän asema on ja sen parempi on homeopatian tulevaisuus. Hyvä. Täällä on vielä muutama kysymys, mitä on tippunut tänne, ja mä esitän ne nyt tässä. Joku tykkäsi mun raivopuheenvuorossa vuorosta. Kiitos, kiitos. Kiitos, huippupäivä. Yksi kysymys, hei vielä. Daniel, homeopatialla lisätä hedelmällisiä vuosia. Haluan lapsia vielä 40+-vuotiaana. Ihan varmasti on mahdollista niin kuin homeopatia tukihoitona, niin kuin mitata kaikki ja myös niin kuin hyödyntää totta kai, katsoa, että siellä on kaikki folaatit ja tämän tyyppiset raudat. On mahdollista ihan varmasti niin kuin tukea sitä hedelmällisyyttä monella eri keinoin, ja homeopatia on tärkeä, mutta siihen ei ole yhtä ainetta, vaan se on varmasti sellainen asia, mikä pitää niin kuin yksilöllisesti sitten huomioida, mikä se voisi olla se tälle kysyjälle sopiva aine. Hyvä. Kiitos kaikille ihan mielettömästi. Jos te tykkäätte homeopatiasta, tulkaa meille SHRY:hyn kannatusjäseniksi. Me tarvitaan teidän 30 vuodessa meidän kaikkeen puuhasteluun, mitä me tehdään. Puuhasteluun, mitä mä voin sanoa kutsua sitä puuhasteluksi, me tehdään ihan sairaasti duunia homeopatian etämiseksi, niin please tukekaa sitä työtä, please kysykää teidän kansanedustajilta niiden kantaa täydentäviin hoitomuotoihin, niin että me tietoisuus tästä asiasta lisääntyy. Loppupeleissä me kaikki saadaan päättää ainakin vielä toistaiseksi, että mitä hoitomuotoja me käytetään. Me saadaan itse päättää, poltetaanko me tupakkaa, juodaanko me liikaa viiniä, urheillaanko me tarpeeksi, syödäänkö me terveellisesti ja halutaanko me käyttää antibiootteja vai halutaanko me käyttää jotain muuta. Ja meillä on myös oikeus käyttää tietyissä tilanteissa, jossain tilanteissa yhtä ja toisissa tilanteissa toista. Se on meidän kaikkien oikeus. Se on meidän oikeus, että me saadaan käyttää homeopatiaa esimerkiksi korvatulehduksissa, mitkä ei parane antibiooteilla, ja meillä on silti täys oikeus tulla kohdelluiksi täyspäisinä kansalaisina, kun me jäädään auton alle tai rekan alle ja joudutaan sinne teholle, ilman että siellä oma kannassa lukee, että on käyttää vaihtoehtoisia tai täydentäviä hoitomuotoja. Eli nämä on kaikki tärkeitä pointteja ihan oikeasti, ja näistä täytyy puhua, näistä täytyy keskustella, ja on tosi hienoa, että täällä on ollut 100 ihmistä linjoilla ja moni ei ole edes päässyt, mitä mä valitan. Mutta nämä tulee näkyviin, nämä kaikki luennot, ja siihen asti mä en sano, että pysykää terveinä ja pysykää turvassa, vaan mä sanon, että sairastukaa ihan rauhassa, mutta löytyy keinoja, joilla me voidaan hoitaa kaiken maailman oireita, epätasapainotiloja ja sairastunutta kehoa. Kiitos kaikille ihan mielettömästi. Hyvää illanjatkoa. Hauskaa lauantai-iltaa. Mä menen ainakin oman lasin viiniä. En tiedä teistä, mutta ciao ciao. Nähdään taas joskus. Moikka. Kiitos. Hei hei. Kiitos Lassi. Upeita luentoja, vaikka olikin todella rankkaa kuunnella pitkä päivä. Niin oli pitkä päivä, mutta mä oon tosi iloinen, että me tehtiin tää. Kiitos kaikille tosi paljon. Kiitos ihanista kommenteista, kysymyksistä. Kiitos siitä, että olitte mukana. Ja kiitos siitä, että teillä on avoin mieli, että käytätte täydentäviä hoitomuotoja. Moikka! Kiitos! Heido! Kiitos Sari, että liityt Suomen homeopaatteihin heti. Loistavaa. Tervetuloa.